Jes, mä oon täällä pitämässä A-ryhmän puhetta. Ja ensin kiitos kaikille, jotka olette tulleet paikalle tänään, ja kiitos NCDK:lle ja Rise Up for Rojavalle järjestämisestä. A-ryhmä tukee tämän mielenosoituksen vaatimuksia. Yhdessä sen järjestäjien kanssa vaadimme, että ase- ja puolustustarvikkeiden vientikielto Turkkiin on palautettava. Tukemalla hyökkäyssotaa käyvää valtiota, Suomi on osallinen sotaan ja hyökkäykseen. Me emme voi hyväksyä Suomelta minkäänlaista osallistumista kurdien sortoon ja vapautusliikkeen tukahduttamiseen. Esitämme vaatimuksen Suomen tulevalle hallitukselle, mutta samaan aikaan tiedostamme, etteivät pelkät parlamentaariset toimet Turkin murhanhimoisen politiikan vastustamiseksi riitä. Presidentti Erdoganin diktatorisen hallinnon lonkerot ulottuvat Ullanlinnaan saakka, jossa Helsingin poliisi valvoo Erdoganin kunniaa Turkin suurlähetystöllä. Kurdien vapautusliikkeen liput ja Erdoganin näköisnuket ovat osoittautuneet uhkaksi Suomessakin siinä määrin, että niitä oli kiellettävä ja takavarikoitava. Emme voi odottaa tilanteen helpottuvan nyt, kun Suomi ja Turkki ovat lähentyneet NATO-prosessin myötä. Päinvastoin, meidän on pidettävä tiukasti kiinni oikeudestamme kokoontua ja osoittaa mieltä, sillä poliisi pyrkii rajoittamaan tätä oikeutta millä tahansa keinolla, minkä tahansa tilaisuuden tullen. Ankarasta Helsinkiin tihkuva poliittinen repressio on kuitenkin vain yksi osa Turkin koneistoa, joka pyrkii tukahduttamaan kurdien vastarinnan kohdistamalla sortoa ja vainoa kurdiaktivisteja, journalisteja sekä poliitikkoja kohtaan ja kriminalisoimaan kaiken kurdien vapautusliikkeen liittyvän toiminnan, myös kurdiliikkeelle solidaariset toimijat. Tämän mielenosoituksen vaatimusten mukaisesti painotamme, että vapauden ja autonomian puolustaminen ei ole terrorismia. Turkin kaltaisen diktatorisen valtion, johon on sisäänrakennettu kurdien sorto, vastustaminen ei ole terrorismia, vaikka kyseinen valtio niin haluaakin uskotella. Kaikki tuki Kurdistanille ja Rojavan vallankumoukselle, feministiselle ja ekologiselle yhteiskunnalle. Kiitos.